Jääkiekon SM-liigakausi on siis avattu tänään 6 ottelukierroksella. Hallitseva mestari JYP sai vieraakseen viime kauden pronssijoukkueen Kalpan. Kausi avattiin Jyväskylässä mestaruusviirin nostolla. Jyväskyläläisyleisö pääsi todistamaan odotettua hetkeä, kun kaupungin jääkiekkohistorian kaikkien aikojen ensimmäinen miesten Suomen mestaruusviiri nostettiin arvoiselleen paikalle. JYP joutui heti avauskierroksella kovaan testiin, kun se sai vastaansa viime kevään välierävastustajansa Kalpan. JYP kuitenkin hallitsee ensihetkiä. Tuomas Vänttinen on nostettu JYPin ykköskenttään KHL:ään lähteneen Jarkko Immosen korvaajaksi ja Vänttinen kiittää luottamuksesta. Kotijoukkue pelaa ylivoimalla, kun Antti Virtanen löytää Vänttisen, joka pelaa tilanteen hyvin loppuun ja vie JYPin johtoon. Erätauolle lähdetään 1-0 lukemissa. 80-vuotisjuhlakauttaan viettävää Kalpaa povataan jälleen liigan kärkikahinoihin. Viime kevään pronssijoukkue ujosteli vielä avauserässä, mutta iskee ennen ottelun puoliväliä. Vänttinen istuu rangaistusaitiossa, kun Tuomas Kiiskinen tasoittaa pelin 1-1. Kalpa hallitsee pelitapahtumia ja Teemu Hartikainen ohjaa kiekon toistamiseen ohi JYP vahtii Sinuhe Wallinheimon. Päätuomari Ville Vuohtoniemi katsoo kuitenkin osuman syntyneen potkaisemalla ja lukemat säilyvät 1-1. Kalpa onnistuu ylivoimalla päätöserässä. Kiekko liikkuu kauniisti ja Adam Andersson laukoo vieraat 2-1 johtoon. Kyseessä on ruotsalaispuolustajan uran ensimmäinen SM-liiga-osuma. Rangaistukset koituvat JYPin kohtaloksi. Sami Vatanen istuu jäähuaitiossa, kun Kuopion palannut Tommi Miettinen siirtää Kalpan 3-1 johtoon. Sami Kapanen sinetöi vielä tyhjiin Kalpan 4-1 voiton. Tuomas Kiiskinen merkkautti itselleen ottelussa 4 tehopistettä.